Ostin nyt elämän ensimmäisen, sanoi. Sähköhammasharja ei ollut tätä ennen, mutta kun hammaslääkärikin suositteli. Mun hampaat tällä hetkellä ei oo iso se hankinta, niin pääsin sitten hankkiin 40 tää mahtoa. On tää tietysti kalliimpi kuin pelkkä harja. Tuossa se mies larataan sitten. Siinä kas vaihtopäätä sitten tää hammasharja tää. Kaataan ne oikein hitos testaan kun harjan, kun mulla ei oikin kato ollut sähköhammasharjaa.